Come on. Come on. Hey, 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 hey. Ei, tuu sieltä vittu. En pystykään. Hyvä turma tapoin se. Sehän se oiskin vielä. Mä varmaan tapoin itse asiassa. Naama turpeeseen. En mä saa. Tää ei aina mun mennä. Käänny. Ei saa haittaa. I did it! No niin, you did it! Oikeus on voittanut. Se menee toinenkin. Kolme. Okei, okay, se on raidereita. Raiderit pihas. Raiderit on täällä. Mene toisen kuppulan päälle. Otetaanpa tosta ensimmäinen. Noin. Näpäkkä. Se kuoli. Tuolla on joku, mä näen sus ikkunassa. Toi on tota toi vitu crack house. Siis on. Vittu, et lähde karkuun. Siellä menee joku toinen ainakin. Vittu saa porukkaa. Mitä helvettiä, on 3 PM sieltä. Jes, mä sain sen. Yhden niistä ainakin. Sitten yksi puski sisään ja just tappoi jonkun toisen, okei. Okay. Tuo on sit kunnon mähin, että ne tietää, että mä oon täällä strongholdissa, että tota. Se meni 3 PM, se tuli just silloin siihen. Tätä takaa kautta yläikkunan flashbang. Okei. Okay. Ammun yhtä selkää. Tuot päällä. Tuolla on ainakin joku. Siellä! Hello! Ota! Noni. Olisiko 150 tarpeeksi? Oli. Se kuoli siihen. Täällä on joku. Mikä on täällä? Missä me on? Mä otan pois 2 PM sitten. Okei. Okay. I'm an absolute mad lad. Tää on ruumis. Tää PM sieltä. Kuoli. Joo, tää on muuten aika monta näitä skäviä. Mä päätin, että vittu mä ammun noin 2 skäviä tosta, niin tuli vähän enemmän kuin 2. Mä ammun parkkihallissa. Ei vielä! Noin. Se oli siinä. Oliko se ihan tuon reunassa vai missä? Joo, ihan siellä. Ei tuolla. Ihan niin reunassa, mutta siitä vähän vasemmalle. Siellä missä niin, ai tässä välissä. Siinähän sä oot. Se on hengi. Kaunis. Ei ollut kaveria. Vittu mä oon paska. Näit sä ton! Mikä? Onks ottanut sulta? Se on ottanut sulta kaiken, joo, no niin. Sitä hätää helvettiin. Ei vittu oo todellista! Vittu, mulle ei sahtana arvojat.